Se on late taas pitkästä aikaa tässä, moro. En oo vähän aikaa mitään vlogin tynkää heittänykään, niin heitellään nyt sitten vihdoin ja viimein. Joo, tosiaan niin tässä on männä viikkoina niin ollut aika työllistetty, niin totta kai ihan oikeassa töissä, kun sitten näissä musahommissakin oon tehnyt hirveästi lyriikoita vanhalle bändikaverille. Tämän vanhan bändikaverin prokkikseen on ollut siinä tuottajan hommissa äänitteenä tällaista. Mut joo, niin nyt tosiaan niin tultiin taas tänne bändikämpille, niin oli tarkoitus treenata Late Night Harvestersia, tuota Ihmisen kauneudesta projektin biisejä, meidän tulevaa jokavuotista yksityissaunakeikkatilaisuutta varten, mitä me ny poikam saunoo tapahtumaksi kaveripiirissä sanotaan. Elikkä varataan aina sauna tai saunatilat ja siellä sitten pidetään kunnon kekkerit, siellä soitetaan tällä meidän piiri, pieni pyörii musaprokkiksilla. Nyt tosiaan on itsekseni täällä vielä toistaiseksi, sieltä pitäisi Jukkiksen kohta tulla, niin me alan tässä nyt jotain omaa kamaa varmaan tykit. Joo, tosiaan mulla on nyt näissä reeneissä mukana tää meikäläisen E2 Eclipse 7, 7-kielinen. Meinasin ottaa UV mukaan, mutta ajattelin otan tämän, koska tosiaan soitetaan niitä Ihmisen kauneudesta biisejä ja tarvii perusvireistä kitaraa tai jotain muuta kierroa, niin se on tällä 7 helppo. Sitten on mukana totta kai Fluxwoodi, perinteinen, ja sitten Extranautin mukaan vielä Latecasterin. Tää on D-vireessä, tää on täydellinen Ihmisen kauneudesta kitara, niin tää on siinä. Jatketaan tykitystä. Tsuipa duipa. Jukkiskin tullut paikan päälle, niin nyt treenaillaan vähän tuota täällä. Tätälää! Eppinen miettii kun molemmit. Onhan toi kunnon mosportti. Joo, tosiaan niin LN on setti reenattu ja katsottu läpi. Ja alettiin miettiä tota IK eli Ihmisen kauneuden settiinkin. Ja
nyt meikäläinen on niinku yövuoron jälkeen nukkunut semmosen 3,5 tuntia, niin voi sanoa, että nyt tässä kun on pari treenipisteen ottanut, soittanut jostain 5 asti kello on nytte, se tulee 9:30 illalla, niin 3,5 tunnilla tää alkaa olla aika hapokas tää meininki, niin mie totesin, että mie menen nyt vaihtopenkille ja nyt sitten Mikko-Juhani treenaa omaa soolosettiänsä. Että tosiaan niin tässä on ensi viikolla meillä vielä sitten kenraaliharkat, otetaan tosiaan ihmisen kauden edes kuntoon. Mikko kattoo oman soolosettinsä, meikäläisen soolosetti on suht valmis. Tulee olemaan semmonen 10-15 minuutin tiukka hardcore-veto. Siinä ei montaa biisiä tule. Ja sen lupaan, että tämän vuoden nyt poikan saunojen tapahtumasta tulee isoin ikinä. Ja vaikka se onkin kutsuvieras tapahtuma, niin te rakkaat katsojat ja seuraajat saatte kyllä sitten varmaan aika nopeastikin sitä live-materiaalia katsottavaksi, että tosiaan niin aikaisempien vuosien, mitä nyt on 2 kappaletta meillä on ollut näitä tapahtumia, niin meikäläisten kanavalta löytyy niitä varhoja keikkavideoita. Heitän linkit tähän alle, sieltä voi käydä katsomassa, siellä on todella paljon materiaalia. Mutta joo, mie alan tuomaroimaan tuon yhden soittoa ja fiilistelen kunnon instrumentaalikitararockia. Katsellaan taas! No ensi video! Olikohan mulla sen alun lyriikat mukana? Onhan ne. Onhan ne mukana. Voi veljet, kun ääni on väsynyt. Voihan perkele, pitäis juoda energiajuomaa, mutta se vie vähäisenkin äänen vittuun. Tää on vokalistin paha dilemma. Pitääkö tässä juoda lisää kaljaa? Onneks on karhua kolmosta. Otan itseni alkoholiin, kukutan kurkkuni viskiin, uppoan kylmään kampinaan. Uppapa! Rai rai rai! Ai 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 ai!